Okkojärvi finaaleja takana 4 ottelua. Miten tämä 4. ottelu summaisit? Aikamoista kori-ilottelua. No, tosi hyvä alku meiltä. Et pelattiin omaa peliä, puolustustoimi, ei tullut nukahduksiin ja silti sai hyökkäyslyypalloa aika paljon. Pysyttiin sitä kuitenkin sitten korvaamaan et hyvillä rotaatioilla, mutta no, sit se taas lähti, että ne sai 17 hyökkäyslyypalloa. Sitten se niinku pitkällä aikavälistä kostautui aika pahasti. Mikä siinä on, että Kataja voittaa nuo levypallot melkein ottelusta toiseen? No, tilannekovuus varmaan. Tehän levypallo mun mielestä ainakin asenteesta kiinni aika paljon, että ei siinä pidä muuta kuin kroppa vaan likoa ja sillä niitä irtoa. Tiiviiseen tahtiin mennään finaaleja. Ja tuntuuko tuolla kentällä jossain vaiheessa, että siellä alkaa tunne ja järki olemaan vastakkain? No kyllä tänään vähän alkoi kyllä painamaan, mutta enemmän ehkä siinä ekalla puolella kuitenkin. Et tokalla puolella sitten alkoi jalat taas vähän rullaamaan, mutta veikkaat noin vanhemmilla on vähän vaikeampaa kuin mulla vielä. Miten sulla sujuu toi pudotuspelipaaran kasvattaminen nuoreksi mieheksi ihan hyvännäköisesti? No ihan hyvä. Et varmaan yksi jengi parhaista kuitenkin, että ei ole hirveän hyviä suorituksia.